Kannattaa tulla huomenna kattoon, kun tää ei alkaa taiteelle kevään pelien kunniaksi. Jees, kaikki paikalle vaan yrittää saa mökki täyteen ja... Jees! Huomenna kannattaa tulla kattoon, kun tää ei aloittaa taiteilu kevään pelien kunniaksi. Kannattaa tulla... Huomenna tulkaa sankojoukon kattoon, kun tää kaveri aloittaa taiteilu kevään pelien kunniaksi. Ja kaikkeen ottaa nallet mukaan. Just menee kurva. Huomenna sankoon joukoon kattoo, kun tää kaveri aloittaa taiteilu pudotuspelien kunniaksi. Ja kaikkeen muista ottaa nallet mukaan, kun Sodankylän Bolshunovi täräyttää eka eräänsä yläpörselin, niin sitten heitellään nalloja kentälle.